Kiitoksia. Joo, tämä oli erittäin mielenkiintoinen tämä case-esimerkki tässä, johtuen siitä, että siinä sivuttiin olennaisen paljon sitä, mitä mullakin täällä on asiaa. Mulla on kalvosetti tässä, joka ei ole hirveän informatiivinen, mutta sen sijaan mä oon tehnyt teitä varten semmoisen koulutusaineiston, joka on 7 sivua ihan Wordin muodossa, joka tulee sinne materiaaleihin. Eli jos te haluatte palata näihin asioihin, niin tämä on niin kuin mukavammassa muodossa sitten teidän katsoa. Ja tämän aineiston sisältöön niin lähetän ihan tällainen julkisesti kiitokset Helsingin yliopistoon Pirjo Kontkaselle, joka on siis tässä ATT-hankkeessa siinä työryhmässä, joka näitä juridisia asioita pohtii. Hän on myöskin katon ihan tarkkaa. Tämän siis tekijänoikeusneuvoston lausuntoja antavissa ryhmistä hän on mukana siellä, eli erinomainen ammattilainen, että hänelle kiitokset. Mutta tosiaan tässä on sivuttu moniakin näitä asioita, onkohan se tämä. Ja nyt tämä mun esitys, niin mä en vyörytä teidän niskaan mitään ihan hirveitä pläjäystä, juridisia termejä, vaan käydään sillä lailla läpi. Jokainen akateeminen ihminen tietää, että 20 minuutissa ei tämmöistä aihetta syväluotaa, että kerrotaan vaan, mistä tässä on kysymys. Me puhutaan teoksista, mikä se on, kuka se tekijä on, täällä kysyttiin sitä vähän. Tekijänoikeuslaki on tietenkin tässä se ihan ensisijainen, koska nyt nimenomaan mun aihehan on näiden tutkimusaineistojen avaaminen, ja silloin puhutaan aika pitkälle siitä, että mikä on teos digitaalisessa kirjallisessa muodossa oleva teos, mutta palataan siihen. Sitten on näitä rajoitussäännösasioita. Tässä kohtaa täytyy sanoa, että Suomessa ehkä kuitenkin on tämä avoimen tieteen ja avoimen datan kehitys, mikä on valtavilla harppauksilla mennyt eteenpäin, ja mitä esimerkiksi CSC on erittäin ansiokkaasti vienyt eteenpäin, ja nämä muutkin erilaiset työryhmät, mitkä on täällä mainittu, mutta tämä asia on edennyt aika paljon tekniikka kärki edellä. Eli tässä ikävä kyllä täytyy nyt juristina myöntää, että tämä oikeudellinen tilanne hiukan laahaa perässä, että varsinaisia ihan konkreettisia tekijänoikeuslain muutoksiin liittyviä asioita ei ole tällä hetkellä edes vireillä. Sitten me puhutaan vähän rahoittajavaatimuksista ja sitten sopimuksista. Me puhumme yksityisyydestä, julkisuudesta ja henkilötiedoista. Näihin kaikkiin viitattiin erinomaisesti näissä edellisissä esityksissä, että kuinka ne ihan aidosti ja oikeasti tulevat käytännössä sitten ratkaistavaksi näissä isommissa hankkeissa. Ja sitten vähän tästä arkistoinnista. Mutta ensimmäinen kysymys on tietenkin se, että kun puhutaan tekijäoikeuslaista, niin mikä on teos? Sekään ei ole ihan selvä. Teos on itsenäinen ja omanperäinen luovan työn tulos. Ja se määritelmä on ihan valtavan laaja. Tekijänoikeuslain mukaista suojaa saa vain teokset, koska silloin katsotaan, että ne ylittävät niin sanotun teoskynnyksen. Sitten meillä on esimerkiksi matemaattis-luonnontieteellisissä aineissa ja vastaavissa on hirvittävä määrä tutkimusdataa, tutkimusaineistoja, mittaustuloksia, erilaista raakadataa. Niin jos se on täysin käsittelemätöntä, niin se ei välttämättä ole laisinkaan teos. Mutta sitten meillä on näitä tekijänoikeuden lähioikeuksia, ja siellä on sitten meillä on luettelosuoja ja tietokantasuoja. Eli saatetaan mennä niihin. Teoksia on erilaiset kirjalliset taiteelliset teokset, suulliset esitykset, sävellykset, näyttämöteokset, valokuvat, rakennustaide, käsityö, taideteollisuus, kartat, piirustukset, graafisesti muotoillut teokset ja tietokoneohjelmat. Ne on lähtökohtaisesti teoksia, mutta tämä lista, mikä tekijänoikeuslaissa on, niin se ei ole tyhjentävä. Myös muutkin voivat olla teoksia, jos siinä on se luovan, omaperäinen ja luova panos. Ja tekijänoikeus voi koskea sitten myös näiden teosten joko kokonaisuudessaan tai niiden osia. Mutta tosiaan niin se
jos puhutaan luettelosuojasta, niin se, että joku luettelo, joku valtava datamassa saa luettelosuojan, että se on niin kuin mekaanisesti kerättyä tietoa, niin se ei poista sitä, että tämä sama aineisto voisi olla myöskin teos ja saada tekijänoikeussuojaa. Niillä on vähän erilaiset suojasäännökset, että tekijänoikeushan on voimassa 70 vuotta. Ja nuo luettelosuojat on sitten, ja tietokantasuoja, ne on 15 vuotta siitä julkaisemisesta. Niillä on vähän erilaiset myöskin suoja-alueet, koska esimerkiksi tämä luettelosuoja on ihan puhtaasti pohjoismainen keksintö. Ja muutenkin nämä tekijänoikeuslait ja lähioikeudet, niin ne on kansallista lainsäädäntöä vielä tällä hetkellä aika pitkälle. Luettelosuoja on Pohjoismaissa, mutta sitten ei esimerkiksi tässäkin, kun oli paljon rahoitusta Yhdysvalloista, niin siellä on melko erilaiset säännökset. Tämä ei ole globaalia juridiikkaa. No missä sitten kulkee raja, onko teos vai ei? Siitä on semmoinen klassinen esimerkki tässä. 11 sanaa. 11 sanasta koostuva ilmaisu voi saada tekijänoikeussuojaa. Toisin sanoen, ja tämä on Euroopan yhteisen tuomioistuimen, nykyään siis Euroopan unionin ensimmäisen asteen tuomioistuimen ratkaisu, niin se on näin matala. Se vaan vaatii sen, että se on joku luovan työn tulos. No sitten kun me tiedetään, mikä on teos, mikä ylipäätään saa sitä juridista tekijänoikeuden tai teossuojaa tekijänoikeuslain mukaan, niin sitten kysytään siitä, että kuka on tekijä. Ja tähän liittyy myöskin sitten nämä työsuhdeasiat. Teoksen tekijänä lähtökohta on se, että teoksen tekijänä pidetään sitä luonnollista henkilöä, joka on tehnyt teoksen. Palataan siihen vielä, mitä rahoittajien ehdot yleensä sanoo siitä, mitä siirretään sitten organisaation nimiin, mutta tekijä, se kuka nimetään tekijäksi ja kuka sen krediitin tekijänä saa, niin se on aina luonnollinen henkilö. Ja jos se on tehty sitten yhdessä, että on joku tutkimusryhmä tai muu porukka, niin kaikilla on sitten se sama tekijänoikeus siihen. Ja lainmukainen niin kuin semmoinen defaultti tässä on se, että kukaan näistä yksittäisistä tekijöistä ei voi määrätä siitä yksin, vaan silloin siitä määrätään yhdessä, ellei sitten siitä sovita toisin. Sitten tekijäoikeuslaki puhuu näistä muunteluista ja käännöksien tekemisistä ja vastaavasta, niin jos tämmöinen muunnos tai kielikäännös tehdään, niin se voi sitten saada itsenäisenä teoksena. Se on taas luovan työn tulossa, se on sitten itsenäinen teos ja saa sitten sellaisenaan tekijänoikeussuojaa ja siinä on oma tekijänsä. Kaikki valokuvat on suojattuja teoksia. Ne saa valokuvien suojaa, mutta sitten esimerkiksi taulukko, mikä vaan ottaa jonkun datamassan kaikki tiedot ja esittää se jossain taulukkomuodossa, niin se ei välttämättä olekaan enää teos, koska siinä ei ole luovaa työtä takana. Mutta jos sitä on tavallaan analysoitu, että sinne laitetaan parametreja, että otetaan huomioon ne tai näin, tai se on niin kuin analyysi eikä vaan esitystapa siitä datasta, niin silloin se onkin taas jo teos. Tämä on hirveän helppoa, kaikki ymmärtää. Joo. Mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin vaikka siellä olisi luettelosuoja tai tietokantasuoja, niin ne eivät poissulje sitä, että se voidaan katsoa myöskin teokseksi. Ja koska teoskunnus on valtavan matala, niin lähtökohta on se, että se on teos, se on tekijänoikeuslain mukainen. Teoskynnys ylittyy ja silloin tekijä voidaan siihen nimetä. Ja tällä tekijällä sitten tietenkin on määräysvalta siitä asiasta. No sitten nämä työsuhdeasiat, niin yleistä työsuhde tekijänoikeussäännöstä ei ole, vaan se menee niin kuin työsuhteiden mukaan yleensä. Ja tekijän oikeudet työsuhteessa kuuluvat tekijälle itselleen. Mutta siitä sitten on poikkeuksena tietokoneohjelmat ja tietokannat. Ja työsuhteessa, jos tämmöisiä tietokoneohjelmia ollaan tehty työsuhteessa, niin että se kuuluu sen työsuhteen sisältöön, että se on niin kuin sen toimenkuvan, sen oman työn sisältö, että tehdään jotain tietokoneohjelmia, niin ne sitten taas kuuluukin työnantajalle.
Mutta jotta asia menisi liian helpoksi, niin sitten tästä on niin kuin poikkeuksen poikkeus. Ja yliopistojen itsenäiset tutkijat ja opettajat ovat sitten sellaisia taas, että se työnkuva ei sitten siirräkään sitä automaattisesti työnantajalle, vaan se onkin taas sitten heidän omaansa. Nämä eivät ole selkeitä asioita ja näistä riidellään aika paljon. Ja mäkään en pysty tässä sanoa aivan eksaktisti yksittäisissä tilanteissa, että kenelle se kuuluu. Mutta että näin se niin kuin peruslogiikka menee. Eli tekijän oikeudet on tässä mielessä vähän erilaisia kuin teollisoikeudet esimerkiksi. Ja yliopistoon itsenäiset tutkijat sitten ovat ja opettajat ovat poikkeuksia. Tekijällä on yksinomainen oikeus päättää teoksen käytöstä. Täällä oli useammassa esityksessä tänään jo siitä, että otetaan huomioon lainsäädännölliset asiat ja lainsäädännölliset ehdot, kun avataan dataa tai käytetään dataa tai säilytetään dataa, niin nämä voi kaikki kääntää suomeksi sanalla sopimus. Eli se, että kun otetaan huomioon näitä reunaehtoja, niin silloin se tarkoittaa sitä, että niistä asioista täytyy nimenomaisesti sopia. Ja moraaliset, kun puhutaan tekijästä, niin tekijänoikeuslaissahan on tämmöisiä kuin isyysoikeus, sitten on moraalinen oikeus ja sitten on tämmöiset taloudelliset oikeudet. Nämä tulee usein puhuttavaksi. Ja moraalinen oikeus on semmoinen oikeus, jota katsotaan, että sitä ei voi edes siirtää. Että se on de facto lain nojalla mitätön, jos sä yrität siirtää sen, että sinä olet se luojan työn tekijä. Mutta sen sijaan näitä taloudellisia, kun tehdään esimerkiksi julkaisusopimuksia, niin silloin puhutaan juurikin siitä, että näitä taloudellisia oikeuksia siirretään, että kuka saa sitten niin kun julkaista niitä asioita, missä muodossa ja missä mediassa ja koska ja missä ja näin poispäin. Ne on kaikki ihan puhtaasti sopimuksen varaisia asioita. No joo, sitten no tässä kävinkin läpi tämä tekijänoikeuslakia, mutta sitten mentäisiin siihen, että millainen käyttö sitten on mahdollista ilman oikeudenhaltijan nimenomaista lupaa. Täällä tuotiin äskeisessä esityksessä hyvin esille se, että erilaisiin käyttöihin tarvitaan tutkimusaineiston tekijänoikeuden alaisiin asioihin ja muihin, niin siihen tarvii aina lupa ja nimenomaan lupa. Mitä sitten voi käyttää ilman tämmöisiä lupia? Ja siinä tulee mukaan kuvaan, puhutaan tämmöisistä kuin rajoitussäännökset. Ja tällä ei rajoiteta sitä tutkijaa, eikä tällä rajoiteta sitä tiedon toivoja, vaan tämä on nimenomaan tarkoittaisi sitä, että tällä rajoitettaisiin sitä tekijänoikeuden haltijan oikeutta määrätä siitä omasta aineistostaan niin, että esimerkiksi tutkijat tai tiede saisi käyttää tämmöisiä tietoja hyväkseen. Ja Suomessa tämmöistä yleistä rajoitussääntöä, jolla rajoitetaan sitä tekijänoikeuden lain antavaa suojaa tekijälle, niin tämmöistä ei ole tutkimuksen tai tutkimusaineistojen osalta. Ja tämä vaihtelee maittain. Jos te olette ollut amerikkalaisten kanssa tekemisissä, niin siellä esimerkiksi on tämmöinen fair use-periaate. Eli tiede ja tutkimus saa tätä tutkimusdataa käyttää ilman, että aina kysytään nimenomaisia lupia. Ja Euroopassa esimerkiksi Englanti ja Hollanti ovat jo siirtäneet omaan niin kuin lainsäädäntöönsä, lainsäädäntötasolle sen, että tietyin ehdoin tutkimus ja tiede ja tutkimus saa käyttää tämmöisiä tutkimusaineistoja, mutta Suomessa tällaista ei ole, että edelleenkin toisten aineiston käyttäminen vaatii luvan. No sittenhän meillä on tämmöisiä, kun on siteeraukset ja kuvasitaatit ja erilaisia valokuva- ja digilupia. Tällä hetkellähän ei ole niin kuin mitään ministeriön järjestämiä sopimuslisenssiasioita tämmöisiin kopiointi- ja digilupa-asioihin ja muihin, mutta kopioston kanssa on käyty keskusteluja kuulemma, jossa tätäkin asiaa edistetään. Mutta sitten, ja sitaattejahan saa käyttää ihan niin kuin ennenkin, että siinä on hyvän tavan mukaisesti niitä lainauksia voi ottaa, kunhan kertoo sitten, kuka se tekijä on. Eli lähdeviittaukset on ollut maailman sivu ja se ei ole muuttunut miksikään.
No sitten, jos tämä mahdollisuus, mitä laki tässä antaa, niin jos ei se riitä, eli kuinka paljon sitä aineistoa saa käyttää, voiko sitä levittää, voiko sitä jakaa osana omaa työtä, miten kauan tätä kerättyä aineistoa saa säilyttää ja näin poispäin, niin nämä on niinku ratkaisemattomia asioita toistaiseksi. Ja mitä se tarkoittaa, jos asia on lainsäädännön tasolla ratkaisematon, niin se tarkoittaa silloin sitä, että silloin siitä täytyy sopia. Eli se on ainut tapa edetä siinä asiassa, että kenen kanssa tahansa te asioitte, joku arkisto, kirjasto, julkaisijat, mihin ikinä te sitten talletattekin aineistoja, niin ne on syytä tuntea sitten ne käyttöoikeussopimukset, lisenssisopimukset ja muuta. Esimerkiksi jos käyttää tai tallentaa omia tekijänoikeuden alaisia aineistoja jonnekin vaikka YouTubeen tai Facebookin jonnekin sivulle tai vastaaviin someen, niin heillä on jokaisella omat käyttöoikeuslisenssit, että luovutatte sen sinne ja he saavat käyttää sitä niiden sopimusten perusteella. Sitten yksi oikeastaan ihan mielenkiintoinen, täällä aineistossakin on semmoinen ihan mielenkiintoinen keissi, niin tässä oli toi neuvosto on antanut ratkaisen semmoisessa asiassa, kun tutkija oli lähes 20 vuoden ajan tehnyt laajaa tutkimusta, eli vähän samantapainen keissi kuin meillä on tämä DIPKin, ja siihen on paljon osallistunut tutkijoita. Rahoitusta on tullut eri lähteistä, akatemialta, ministeriöistä, tietyistä säätiöistä. Se aineisto sisälsi dioja, valokuvia, ilmavalokuvia, kaitafilmejä, lomakkeita, karttoja, tietokannan, jossa on tietoja tästä tutkimuksen kohteesta, tieteellisiä havaintoja, kuvauksia ja valokuvamuistiinpanoja. Ja sitten tosiaankin, kun aikojen alussa ei ole ollut oikein mitään datahallintasuunnitelmia, vaan tämä on erilaisten tutkijoiden erilaisissa mapeissa, erilaisissa työhuoneissa, eri paikoissa, niin se on ensinnäkin se neuvoston ratkaisu on toistakymmentä sivua muistaakseni, ja siinä joudutaan käsittelemään joka ikinen tekijäoikeuden laji erikseen, ja lopputulos on silti hyvin epäselvä, että kuka sieltä omistaa mitä. Tämä on mielenkiintoista. Se on siellä teidän matskussa, se, jos haluatte joskus katsoa, on tämän tyyppistä. No sitten tosiaan siitä sopimisesta, että henkilöllä on ensinnäkin oikeus, mutta mun mielestä myöskin tavallaan, jos on asianmukaisesti toimiva tutkija, niin on velvollisuus sopia siitä, että millä ehdoin itse on valmis antamaan näitä omia tutkimusaineistojaan pois. Ja tähän me saatiin jo hyvä esitys tästä tuulityökalusta ja myöskin näistä Creative Commons-lisensseistä. Eli niillä avaaminen on yksi tavoite, mihin poliittisesti pyritään sekä Euroopan että Suomen tasolla, että näitä tutkimusaineistoja avataan, niin työkaluja, niin kuin mä sanoin, että lainsäädäntö hiukan laahaa perässä, mutta nämä tekniset työkalut alkaa olla jo niin hyvässä kunnossa, että niitä voi käyttää ja niitä myöskin suositellaan. Tämä ATT-hankekin käyttää näitä, tai suosittelee näitä Creative Commonsin justin tätä nimeä 4, eli tätä BY-lisenssiä. Se on sieltä tämän kortista näkyy, mitä se sisältää. No sitten mennään rahoittajien vaatimukset. Tämä käy nopeasti, mutta teillä on siellä aineistosta siitä, että rahoittajathan vaatii eri asioita, ja nämä rajoittaa myöskin sitä käyttöä sitten. Jotkut vaatii aineistojen tallentamista, jotkut avaamista, jotkut vaan yleistä huolenpitoa. Ja tässä sanottiin aikaisemmin, että Horisontti 2020 on semmoinen pilotti, että se on joku haku, mutta näinhän se ei ole, vaan tämä pilottihan sellainen, minkä saa kuka tahansa ottaa omaan hankkeeseensa mukaan. Ja viimeisimpien tietojen mukaan lähemmäs 30% kaikista hankkeista on mennyt mukaan siihen pilottiin. Ja jos on mukana siinä tutkimusaineistoja koskevassa pilotissa, niin silloin on pakollista tehdä tämä datahallintasuunnitelma. Eli se on myös semmoinen ihan selkeä tahtotila. Open Access ylipäätään pilotointiin 7 puiteohjelmassa. Se on nyt pakollinen sisäänrakennettu elementti tieteellisiin julkaisuihin. Ja nyt pilotoidaan sitten tätä
tätä tutkimusdatan osalta sitä arkistointia. Horisontissahan ei ole mitään säännöksiä vielä siitä, että se avattaisiin. Siellä on vaan se pilotti käsittää sen, että se arkistoidaan. Kaikki digitaalisessa muodossa oleva data pitäisi tallentaa jonnekin, että se on myöhemmin saatavissa sitten tutkimuksen verifiointia varten. Sitten on Tekes, ottaa kantaa siihen sillä tavalla, että tutkimusaineistosta on huolehdittava. Mutta Tekeskin on mukana tässä ATT-hankkeessa, tukee sitä. Ja ennemmin tai myöhemmin myöskin Tekesin rahoitusehtoihin tulee aineistohallintasuunnitelma näihin nämä samat velvoitteet, mitä nyt tässä ollaan valmistelemassa. Akatemian rahoitusehdoissa 2015-2016 otetaan myöskin siihen kantaa ja siellä sanotaan sillä lailla, että Akatemia edellyttää rahoittamiltaan hankkeilta sitoutumista julkaisujen avoimeen saatavuuteen sekä kehottaa hankkeita avaamaan tutkimusaineistonsa ja menetelmänsä. Silloin kun nämä Tekesin akatemian ehdot on Suomessa tehty, niin siihen maailman aikaan voi sanoa, että ei voida vielä eksaktisti vaatia niitä avaamisia, koska kaikki työkalut ei ole vielä olemassa. Mutta kun niitä nyt valmistellaan ja ATT-hanke nyt kovasti tekee, niin kun se tekniikka on ihan valmis, niin se on melko varma, että näin tulee olemaan. Eli open science, koko tämä niin kuin open science-maailma ja politiikka, niin se tulee ja siihen niin kuin pitää valmistautua. Se on niin vahva poliittinen tahto ja vaikka nyt se ei kuulu tähän aihepiiriin tänään, mutta tilanne on se, että enemmän ruvettu puhumaan siitä, että kun julkinen valta investoi tutkimukseen ja kehitykseen ja tieteeseen, niin yhteiskunnan pitää saada siitä jotain vastinetta. Ja näillä esimerkiksi tutkimusaineistojen avaamisella katsotaan, että päästään semmoisiin tilanteisiin, että tehdään vähemmän tuplatyötä, päästään nopeammin itse niin kuin tekemiseen käsiksi ja sitä kautta hyödyntää sitten yhteiskuntaa. No sitten tämä arkistointi ja tekijänoikeus, tämä on vaikea asia, koska siihen ei ole oikein vielä kauhean hyviä laillisia säännöksiä. Erityisesti se, että mitä arkiston pitäjät saavat tehdä, mitä esimerkiksi digitaalisissa arkistoissa tämä kappaleiden valmistaminen tarkoittaa, mitä on sisäiset käyttömahdollisuudet. Ja siinä on semmoinen tulkinta, että pelkästään se, että ottaa sieltä jonkun osan datasta ja tallentaa sen jollekin toiselle kovalevylle, niin se olisi jo kappaleen valmistamista. Mutta nämä on vähän epäselviä vielä nämä tulkinnat toistaiseksi. Ja tilanne tällä hetkellä on se, mikä tuli hyvin esille tuossa edellisessä esityksessä, että tutkimusaineistojen hankkiminen ja kerääminen, niin se on niin kuin suhteellisen ongelmatonta. Eli siihen ei ole kauheasti niin kuin rajoituksia, mutta sitten tämä tutkimusaineistojen jakaminen ja avaaminen, niin se on se asia, mistä ei ole vielä olemassa lainsäädännön tasolla semmoisia selkeitä ohjeistuksia, että niiden mukaan voisi elää, vaikka näissä datapolitiikassa ja vastaavissa katsotaan, että ne pitää tehdä lainsäädännön nojalla tai lakia noudattaen, mutta kun semmoisia lakeja ei oikein suoranaisesti ole, niin taas löytyy se yksi ja sama ratkaisu. Niistä täytyy sitten sopia. Eli sopimus on se työkalu, jolla silloin turvataan oma selusta ja oma tekeminen. No, oikeastaan ajan puutteen vuoksi mä menen tästä eteenpäin. Sitten on näitä muita lakeja, koska pelkästään tekijänoikeuslaki ei ole se, mitä täytyy soveltaa näissä asioissa. Siellä on myöskin tämä yksityisyyden suoja. Täällä puhuttiin paljon tästä tietosuojasta ja on sitten tähän liittyy myöskin julkisuuslaki ja näin poispäin. Ja perustuslaki meillä jo antaa tietynlaisen yksityisyyden suojan. Ja nämä on hirveän vahvoja oikeudellisia periaatteita, että vaikka kuinka koetaan, että tieteen nimessä ja tutkimuksen nimessä saa jotain tehdä, että ikään kuin se tavoite
niin pyhittäisi ne keinot, niin näin ei ikävä kyllä ole. Tämä on ihan niin kuin perustuslainen oikeus ihmisten määrätä siitä, mitä heidän tiedoillaan tehdään. No sitten on toinen on tämä, mistä puhuttiin paljon, henkilötietolaki. Ja se on tietosuojavaltuutetun toimisto tästä. Tätä tulkitsee. Ja tästäkin puhuttiin jo paljon, mutta nyt mä tavallaan tuon tämän äsken esitetyn käytännön tähän niin kuin juridiseen kontekstiin. Ja tilanne on se, että kun tutkimuksessa käytetään henkilötietoja, tämä on henkilötietojen käsittelyä henkilötietolain merkityksessä. Ja tästä nimenomaan päästään siihen, että kun puhuttiin näistä suostumuksista, mihin tässä viitattiin, niin nimenomaiset suostumukset edelleen tarvitaan kaikkeen. Ja ainakin tietosuojavaltuuden mukaan sellainen yleissuostumus, että kaikkeen muuhunkin sitten tulevaisuudessa saisi käyttää, niin se ei ole pätevä. Vaan sen henkilön, joka antaa suostumus, niin pitää antaa suostumus nimenomaisesti juuri johonkin käyttöön, johonkin aikaan, jollekin, näin poispäin. Ne on toistaiseksi vielä erittäin merkityksellisiä ne nimenomaiset suostumukset. Mutta sitten on semmoinen asia, joka usein unohtuu, niin on nämä anonymisointi, pseudonymisointi nämä kryptaukset, niin että ne koodataan. Jos se on se anonymisoinnin jälkeen vielä se koodi jonkun käytössä, että ne voidaan palauttaa nämä tiedot, että vaikka se tutkimusdata on anonymisoitua, mutta jos se on olemassa se koodi, niin silloin Suomessa ja Euroopassa, tai ainakin Suomen tietosuojavaltuutettu katsoo, että edelleen puhutaan henkilötiedoista ja henkilörekisteristä. Eli se anonymisointi ja kryptaus ei pelasta sen aineiston osalta, että se ei olisi henkilötietoa, johon henkilötietolaki soveltuu. Ja se tuo sitten omat kommervenkkinsä asiaan. Mutta tässä oli oikeastaan, siellä on se aineisto, missä on huomattavasti laajemmin näistä asioista, ja tässä on valtavasti koko ajan tulee uutta tietoa. Tässä on epäselvyyksiä hirmuisesti, koska asiat etenevät suurin harppauksin koko ajan. Mä tiedän, että siellä on esimerkiksi pientä virettä ministeriössä nyt herännyt, että tekijänoikeuslakiin mahdollisesti tulisi jollain aikataululla tämä rajoitussäännös, että tutkimukseen olisi hiukan helpompi käyttää näitä arkistoituja raakadatoja esimerkiksi. Mutta se on vielä sitä ei täällä Suomessa ole. Joka tapauksessa ihan niin kuin varmasti näillä teknisillä työkaluilla, niin samalla lailla on kaikessa tekemisessä käytännössä datapolitiikkojen kautta ja myöskin lainsäädännön niin kuin tavoite on se, että se on hallittua ja strategisesti suunniteltua se aineistojen avaaminen. Kiitos Liisa, erittäin valaiseva monipuolinen esitys ja meillä on tosiaan se aineisto siellä vielä käytettävissä. Jos joku haluaa nyt kysyä jotain, niin voidaan nipistää varmaan ruokatauosta hetki. Saanko Liisa kysyä ihan, ai siellä oli, joo. Kiitos mielenkiintoisesta esitelmästä. Olen Jenni Hyppölä ATT-hankkeesta. Mitkä olis sinun mielestä tärkeimmät muutokset lainsäädäntöön, mitä tällä hetkellä tarvittaisiin, jotta tämä avaaminen ja tutkimusaineistojen jakaminen onnistuisi paremmin? No, kyllä mä pidän tätä kyllä tärkeimpänä, että se rajoitussäännös tulisi semmoinen, että tiede ja tutkimus saisi näitä tutkimusaineistoja käyttää. Ja ylipäätään sitten semmoinen niin kuin kokonaisuudessaan se, että se tekijänoikeuslaki ajanmukaistetaan tähän nykyiseen digitaaliseen aikaan. Eli siellä ei oikein löydy vielä niin kuin suoria oikeusohjeita kaikille sille, minkä tämä nykyinen tietokonemaailma mahdollistaa. Eli se pitäisi ihan modernisoida ja ottaa huomioon nämä erilaiset tavat tuottaa tietoa, arkistoida sitä pitkäaikaissäilytykseen, ei ole mitään, mitkä on tässä digitaalisessa maailmassa esimerkiksi ne, että mikä on siellä se teos ja mitä on teoksen muuttaminen, teoksen käyttäminen. Kaikki tämmöiset
perustermit, mitkä on ikuisesti ollut olemassa, niin ne on vähän sieltä niin kuin kirjallisesta maailmasta. Niin nyt ne pitäisi soveltaa tähän digitaaliseen maailmaan paremmin. Kiitos. Itse asiassa olisin ihan samaa kysynyt. Hyvä. Kiitos Liisa ja